Mustosen Panu SDP:stä, hei. Tiesitkö, että inkluusio ei ole se koulujen ongelma, vaan se, että me ei olla pistetty kunnolla AirPod. Mustosen Panu SDP:stä, hei. Tiesitkö, että inkluusio ei ole se koulujen ongelma, vaan että me ei olla laitettu kunnolla resursseja niihin. Uudesta. Mustosen Panu SDP:stä, moi. Ei se inkluusio ole Suomen... Hyvä jos mitä. Joo. Otetaan toi vielä kerran. Noniin. Mustosen Panu ei ole vielä kunnossa. Ota nyt. Mustosen Panu SDP:stä, hei. Tiesitkö, että ei se inkluusio ole meidän koulujen ongelma, vaan se, että meillä ei ole kunnon resursseja koulussa. Nyt Helsinki vain 899.